T'ho detto, mica t'ho io. Oh, lo spray. Oh. Jó. Experiment complete. Long. Mä tapoisin vaikka mä ees nähny. Onks se tää Sage? Yks kuti. Mulla oli niin vitu vähän helttiä. Mä yritin ottaa sitä helttiä siitä. Reloading. Midis. Tää Guardian on vielä ihan ok. Vittu toi Bulldog on niin paska. Ei. Tää Guardian on ihan ok. Ei oikeesti tää Guardian on oikeesti ihan ok. Voi vittu toi Red Vittu Skytap on mun kertaa. Varmaan niillä on vittu vieläkin singot. Onks se Phoenixia vai? Ollaan. Oh my god. Vittu 127. Ei, mun loppu budit 140. Sillä oli bakki vielä. Mullakin on bakki vielä. Toivottavasti sillä on vielä bakki. No mitä vittua se veti Aresille ihan vitu nopea pää. Ei mä nyt lataa. Mä tein se 165, mistä sä sai helttiin? Vitu saatana. Silence.
deployment complete. Voi vittu, siinäkin oli. Vittu, mä tapoin paljon. Toi lista oli ihan vitu pitkä. No tää on vähän huono mappi tälle granaatille. Paino level, tää palva perin paras ase. Tää on mitä vittua. Tää on ihan vittu, no tää oli ihan vitu reilu. Tää oli ihan vitu reilu. Ei tullu puukkoa, ei tullu shortia. Mä en oo ikin nähnyt, toi tulee. Ohoho, mä menin voittoon. Lopuksi. Tapoin Keijon 7 kertaa. Phoenixin 5 kertaa.